Moi kaikille, mä oon Kiia Winqvist, mä oon kuvataiteilija ja mä tulin vetää teille semmoista tosi kivaa projektia, kun te aloitatte nyt tässä. Pikkuhiljaa aloitatte, mä kerron miten se projekti etenee ja tehdään semmoisia lippuja tonne Alperkan Esplanadin sinne Kelan eteen, siihen sellon lähelle. Siinä on aikaisemmin ollut yhden hollantilaisen taiteilijan tekemä semmoinen lippumeri ja teidän koulussa on nyt 7-luokkalaiset kunnian tehdä sen toisen kerran. Ja sitten koitettaisiin, että siitä tulisi semmoinen hyvä perinne, että sitä voitaisiin sitten tehdä tulevinakin vuosina. Ja idea olisi siihen lippuun sitten, että lähtisi periaatteessa siitä, että se voisitte valokuvata sellaisia teille itsellenne tärkeitä asioita. Tai sitten vaikka sellainen, että jos on joku tärkeä paikka. No joo, tosiaan niin mua voi ehkä kutsua tämän lipputaideteoksen toisen tulemisen isäksi, eli tosiaan itse kaupungin aikanaan tulin, niin Alperkan Esplanadi oli järjestämässä koululaisten kanssa, niin oli Ruusutorpan koulu, niin tämmöiset kielsikkapuiden istutustalkoot ja heti pian sen jälkeen tuli tämä lipputaideteos ja Ruusutorpan koulu teki sitten vuonna 2004 koululaisten liput, jotka taiteilijan kanssa yhteistyönä. Ja musta oli hirveän hienot ja mua harmitti kovasti, kun oli vain kuukauden verran. Ja selkeä se lipputaideteos on ollut välillä ihan kokonaan tyhjillä useamman vuoden ja aina välillä siellä on sitten ollut kaupunginlaisia 550-vuotislippuja ja tällaisia, mutta mun mielestä se ei ole ihan tavoittanut sitä taiteilijan alkuperäistä ideaa. Ja niinpä mä 2007 lähettelin meidän Leppävaaran seuraallekin postia, sähköpostia, että pitäisikö tästä lähteä tekemään tämmöistä yhteistyötä jonkun koulun ja taiteilijan kanssa. Lippumeri 2013 projektihan on pistetty pystyyn Leppävaaran seuran 25-vuotis juhlavuoden kunniaksi. Me haluttiin satsata asuinympäristön viihtyvyyteen ja tämä Lippumeri-teos itsessään on sellainen yhteisötaiteellinen ajatukseltaan ja se, että saatiin koululaiset tähän mukaan, niin on hirveän mukavasti juuri täyttää tämän yhteisötaiteellisen tarkoituksen, mikä tällä teoksella on, koska se antaa sellaisen foorumin, millä voi alueen asukkaat tai yritykset tai toimijat niin näkyä Leppävaarassa ja tehdään sitä omaa ympäristöä. Runojen kirjoittaminen lähti liikkeelle siitä, että kuvataidetunnilla otetut valokuvat, valokuvissa olevat esineet oli ryhmitelty aihepiirin mukaan ja nyt ne henkilöt, joiden esineitä oli kuvassa mukana, kirjoittivat runonsa näiden esineiden pohjalta. Ja vasta viikko sitten he saivat nähdä valmiin tuotoksen, eli lipun, johon he olivat kirjoittaneet runonsa.
Lämmin kun väriä kaipaa, sateenkaaresta sitä saa. Maapallo on värikäs, mutta entä jos olisi vihreä? Taitoa tarvitsee maailmanaikaan. Fudis on kaunis laji. Fudis on elämän ilo. Peleissä pääsee näyttää omaa osaamistaan. Jalkapallo sopii kaikille. Eli nyt näemme teoksen kokonaisuudessaan ja voidaan varmaan antaa raikuvat aplodit sille. Don't go out with that sad face, and don't think that you're ugly. Just be happy, be positive, and be cool. And let's roll to the town with this longboard, and we can make our problems be bored. We can fly this kite, we can go fishing through the night. Just come with me, we'll be happy, and I'll never let you go away. Life is too short